Täältä kasvaa yksi kurkku kasvihuoneen yläpuolella. Mulla on siis reikä tuossa lasissa. Niin, hän on ehkä valmis. Tilanne ei ole vielä selvä täällä mun makkarissa, mutta kahtokaa. Siinä on seisomapöytä. Siellä on hyllyt. Niinkön on vielä osa tavaroista silleen, että mä en todellakaan tiedä, minne mä näiden kaikkien kanssa mahun, mutta suurin osa mun firma on täällä alla. I'm back. In the land of living. Pikkuhiljaa alkaa täältä alhosta nousemaan aivot mukaan tähän päivään. Ja mä oon saanut vähän ympäristöänikin kondikseen. Vielä on osa tavaroista, mitkä ei vielä mahdu minnekään, mutta toivottavasti ne paikkansa löytää tässä pikkuhiljaa. Minä olen ajatellut sellaista, koska tämä viime viikko oli aika rankka. Todella rankka. Mä ajattelin, että kun mä oon aina ajatellut sillä tavalla, että joku päivä mä oon ison yrityksen johtaja ja mulla on työntekijöitä, niin että mä haluan, että se työympäristö mun työntekijöillä on semmoinen hyvä, motivoiva, että siellä viihtyy ja siellä on hyvä olla, siellä on semmoinen ilmapiiri, joka kannustaa luomiseen ja tekemiseen. Siis semmoinen, että ihmiset motivoituu siitä jo siitä itse työstä. Ja sitten mulle tuli tämmöinen ajatus tässä, että kun mä taas vedin itteni aivan näin niin kuin loppuun, että jos mä en pysty edes itselleni tarjoamaan semmoista työympäristöä, jossa mä en polta itseäni loppuun, niin mun on turha edes ajatella, että mulla olisi työntekijöitä, joille mä pystyisin tarjoamaan semmoisen ympäristön. Ja siitä tuli semmoinen ajatus, että niin, että mä en edes loppujen lopuksi tiedä, että minkälainen se työympäristö sitten loppujen lopuksi olisi, jossa ihminen oikeasti voi hyvin. Mä oon ollut monessa eri työpaikassa ja mä oon ollut sekä hyvissä ympäristöissä ja mä oon ollut todella kuormittavissa ympäristöissä töissä. Ja mä oon ollut hyvien johtajien alaisuudessa ja mä oon ollut tosi huonojen johtajien alaisuudessa. Mutta se, että miltä näyttää Noitametsän työympäristö. Vielähän mä en tiedä, että miten tästä aihepiiristä saa ison yrityksen aikaiseksi, mutta ei keskitytä siihen. Se tulee sitten. Niin mä ajattelin, että mun pitää ruveta ajattelemaan itseäni työntekijänä. Noitametsän ensimmäisenä työntekijänä minä tässä. Kuinka minä luon Noitametsästä semmoisen työpaikan, jossa mulla on hyvä olla. Missä mä oon semmoinen tuloksekas. Miten mä pystyn tasapainoisesti antamaan itselleni sekä luovaa aikaa että semmoista niin kuin eteenpäin vievää aikaa. Kuinka mä voin johtaa itse itseäni sillä tavalla, että mä en väsy, vaan se työympäristö ja työmetodit on semmosia, jotka vie eteenpäin. Eikä väsytä niin kuin liikaa. Niin tästä tuli semmoinen aha-elämys tavallaan, että kun mä oon semmoinen miellyttäjäpersona, joka ajattelee ensimmäiseksi, että kunhan muilla on asiat hyvin, ei mulla niin väliä. Mä oon yrittänyt sitä ja on onnistunutkin osittain pääsemään siitä vähän irti. Mutta se, että nyt kun mä yritän ajatella itseäni tavallaan kolmannessa persoonassa, että hei, tää on Noitametsän ensimmäinen työntekijä. Että kuinka mä luon tälle Satulle nyt semmoisen työilmapiirin, jossa se jaksaa. Koska jos mä en pysty luomaan sitä itselleni, niin kuinka mä luon sen kellekään muulle? Tästä päästiin siihen, että jonka mä ajattelin, että tehdään tämmöinen yhteinen harjoitus, että tehdään lista, koska toisinaan listat on kivoja. Mitä asioita, jotta sä voisit mahdollisimman hyvin sun työssä,
mitkä asiat pitää olla kohillaan ja millä tavalla niiden asioiden pitää olla, että sä pystyisit olemaan tuottelias ja sä pystyisit olemaan luova ja sä pystyisit olemaan semmoinen ratkaisukeskeinen. Ja mikä niinku vie siinä sun unelmatyössä, niin mikä siitä tekee sen unelmatyön? Millä tavalla sen päivän olisi hyvä koostua? Niin mä aion tehdä tämmöisen. Ja mä toivon, että jos sulle on tää niinku ajankohtaista, niin tee säkin. Mä tajusin yhden asian. Nimittäin semmoisen, että kun mä sanoin siitä, että mä haaveilen semmoista permakulttuurisesta puutarhasta, josta mä voin aamuisin käydä keräämässä sitten aamupala itselleni. Että se on semmoinen suuri, valtavan hieno juttu. Niin. Mä kävin juuri poimimassa nämä omasta permakulttuurisesta puutarhastani. Siellä on chilejä, siellä on omenoita, yksi kypsä tomaatti, karhuvattuja. Niin, mullahan on jo permakulttuurinen puutarha, mistä mä voin käydä poimimassa itselleni aamupalaa. Niinku, se on pienemmässä mittakaavassa kuin siellä mun ajatuksissa, mutta mulla on se. Nämä on jotenkin mukavia asioita, mitä aina tajuaa silloin tällä. Onko kurkia siellä? Yksi iso osa-alue työhyvinvointiin liittyen on se, että pääsee ulos luontoon ja kykenee olemaan siellä läsnä. Hengittää oikeasti, ja oikeasti hengittää. Mä huomaan, että jos mulla on varsinkin stressiä, niin mä rupean hengittämään tosi pinnallisesti. Mutta sitten kun sä oot siellä, missä on luontoa ja se ilma on niin puhasta ja raikasta ja tuoksuu vaikka mille, niin sit kun hengittää oikeasti syvään, niin sitä aina tajuaa, että hetkinen, mun alemmat osat mun keuhkoista ei ole varmaan nähnyt happea pitkään aikaa. Niin. Se on yksi semmonen työhyvinvoinnin mittari Noitametsän työmaalla, että sä saat raitista ilmaa ja luonnossa oleilua. Sitten yksi asia, minkä mä haluan Noitametsän työyhteisössä olevan tai työntekijöillä olevan, että heille jokaiselle katsotaan se oma työnkuva kuntoon, että missä he loistaa. Mikä on sitä heidän ominta, mistä he nauttii. Ja mitkä on niitä asioita, mitkä pitää saada tehtyä siinä työnkuvassa. Sitten kun tehdään töitä, niin ei mene turhaan säätämiseen aikaa, vaan se, että sitten mä oikeasti luon itselleni työrauhan. Jos pitää luoda jotakin, niin sitten mulla on oikeasti tilaa luoda sitä jotain asiaa. Ja muutenkin katsoa sitä, että turha tehdä asioita, jotka on vaan näennäisesti pitäisi tehdä. Tehdä sitä, mikä on tuottelijainta missäkin hetkessä. Tiedättekö, miten jännittävää on katsella aina kun mulla on sellainen YouTube-studio, mistä mä näen, että mitä kommentteja on tullut ja paljonko on jotakin tiettyjä videoita katsottu, miten siihen on reagoitu, jne. Niin nyt, kun mä pääsin mukaan siihen mainostusohjelmaan, niin siellähän näkyy myös mainostulot. Ja yhden päivän mainostulot 0,04 senttiä. Mahtavaa. Vähän örkki-irmeleitä, kun mulla nyt on täällä kone. Mä oon jo aiemmin leikannut korvia ja ruumiita. Why aren't you working?
What is happening? Ompelukoneen korjaaja ja Tolvanen, hyvää päivää. Se on palasina siinä. Poljin ei toimi. Ja täällä on nyt erinäisiä osia, mitä minä otin irti siitä. Ensinnäkin mä ajattelin, että nämä pitää varmaan putsata. Nämä jutut täältä. Mä sain tämän lätkä irti tuolta, mihin nämä on juotettu. Nyt se vähän helpottaisi tätä tilannetta. Ehkä. Mä en siis oikeasti tiedä, mitä mä oon tekemässä, niin jätä sähkötyöt ammattilaisille. Mä aion ihan ekaksi puhdistaa tän. No kai tätäkin kutsutaan piirilevyksi. Jollain. Koska voihan se olla, että se ei vaan nyt ota niinku yhteyksiä, jos noi on niin jotenkin pinttynyt. Joo, tää mun eka työviikko tämän viikon loman jälkeen alkoi tosi vahvasti, kun siis koiran karvoja koko käsitän. Ompelukoneen ja tuo poljin ei jostain syystä toimi. Mä sitten tämmöisenä vanhana kunnon ompelukoneen korjaajan ne purisi atomeiksi ja puhistin ja liitin ja yritin tehdä vaikka mitään, mutta ei se lähtenyt silti toimimaan. En tiedä mikä siinä on. Mä ajattelin, että pitää kysyä tuolta tutulta sähkäriltä, että voisiko se katsoa, että onko siinä johto mennyt poikki tai jotain muuta vastaavaa sieltä sisältä. En päässyt siis ompelemaan örkki-irmeleitä. Ja siitähän se meinasi mennä koko päivä pilalle, koska mun on hirveän vaikea muuttaa sitä, että jos mä päätän jo, että joku asia, niin kuin, että mä teen tänään näitä, mun on tosi vaikea muuttaa sitten sitä päätöstä, kun mä en saakaan vietyä sitä sitten loppuun. Ja mä ruveta ärsyttämään ja sitten mä vaan pyörin tuolla sisällä ja sitten kaveri soitti ja sitten mä valitin sille siitä, että kun kaikki menee paskaksi, mihin mä vaan kosken, että ei hyvä. Ja sitten tuli niinku puhetta siitä, että miten paljon niinku tekemättömiä asioita kotona on ja miten paljon on asioita, jotka vaan ihan itse sotkee. Siis niinku, että vie tavaran paikkaan B ja sitten se ei koskaan palannut sinne paikkaan A. Niin sitten sisuunnuin ja tuli tälleen, että entä jos rupesi opettelemaan semmoiseksi ihmiseksi, joka niin kuin aina kun se huomaa, että hei tuokin on tuossa, pitäisi vie paikoilleen, niin se vaan ottaisi ja veisi sen. Eikä tekisi silleen niin kuin minä teen, että tuohon on jäänyt tuo juttu. Äkkiä hirveätä vauhtia peruutus jonnekin muuhun suuntaan, ettei vaan niin kuin poissa silmistä, poissa mielestä. Ja parhaimmillaan sitten, kun mä innostun taas, että no niin, nyt mä alan järjestelemään, niin mä otan jonkun tavaran ja sitten mä meen jonnekin toiseen huoneeseen ja sitten mä huomaan, että tuossa on tuokin tavara. Ja mä saatan jättää sen mun ensimmäiseksi ottaman tavaran sen toisen tavaran viereen ja lähteä viemään sen toisen tavaran paikoilleen. Ja sitten mulla on se eka tavara siellä taas kerran toisessa väärässä paikassa. Se on ihan käsittämätöntä, siis se on jotta ihan hirveetä. Niin nyt mä sitten rupesin ja pesin matot. Ne on koko kesän oottanut, ne on ollut ihan hirveän likaisena. Ja mä oon yleensä käynyt tuolla meidän kylän tommosella niin kuin matonpesupaikalla. No eihän mä koko kesänä kerennyt sinne. Ja nyt mulla ei ole autoa, koska auto on siellä korjaamolla katsottavana, että tuleeko siitä enää peliä vai ei. Ja mä en pääse siis sinne mattolaiturille. Ja sitten mä olin silleen, että ei vitsi, että nämä matot, nämä varmasti jää likaiseksi ja sitten varromöyttää tulee mulle jo talveksi mattoja ja täällä on niin kylmät lattiat, että on oltava matot. Ja sitten minä sisuunnuin ja kaveri oli silleen, että no, et pesen sinä kotona. Mä että kun ei mulla ole mitään paikkaa, että niinku ei ole niinku tämmöistä mitään tasoa, että minne mä voisin levittää, että ne ei ole sitten hiekassa tai nurmikossa. Niin sitten siinä aikani pyörittyäni ja turhaannuttua, niin kaveri sanoi, että onko sulla pressu? Että on mulla pressu. Levitä se. Joo, mä levitän tämän. Levitin sen pressun tuohon nurmikolle ja hana päälle ja mäntysuovan kanssa kuule polviltaan pesemään tuossa matot. Ja nyt mä sain kaikki matot pestyä. Ja vielä on luvannut muutamia päiviä tämmöistä hyvää ja
aurinkoista ja lämmintä ja tuulista keliä, niin ne ehkä kerkee myös kuivua. Niin hyvää! Näin! Saakeli vieköön, ruvetaan tekemään asioita. Mä en taas tiedä, mitä täällä tapahtuu. Au, ei noin. Miksi mä sählään näin paljon? Mut siis, mä menin tekemään vähäksi aikaa puita. Että mä halon nyt muutaman halon tonne. Niin sitten tuli vastaan tämmönen niin kuin mäntykanto juttu. Ja sitten kun mä halkasin sen, mä tajusin, että ei vitsi, että tämähän on muuten tervaskanto. Että se oli aivan niin kuin siinä niin kuin pihkassa. Ja tuoksui tosi hyvälle, että mä oon yrittänyt niin kuin etsiä semmoista, että mä saisin tehtyä siitä semmoisia tervastikkuja, jotka mä kuivaisin ja sitten mä voisin ottaa niitä myyntiin, koska niistä tulee ihana tuoksu. Niin mä rupesin tekemään niitä pikkutikkuja ja semmosia niinku 2 senttiä kertaa 2 senttiä tikkuja siitä. Ja mä tein niitä silleen, että mä haloin sitä pienemmäksi ja sitten mä sillä kirveellä silleen, että mä asetin sen kirveen siihen tikun päälle ja sitten mä sitä sekä tikkua että kirvestä silleen vähän naputtelin siihen tukkia vasten. Että silleen tosi nätisti. Mä en tiedä mitä tapahtui. Siinä oli niitä tikkuja siinä tukin päällä. Ja jotenkin se vaan niinku, en tiedä mitä siinä tapahtui, mutta yhdenäkin sieltä sinkos suoraan tähän nenän varteen semmonen keppi. Tuli haava. Meinas lähtee tajuu. Tuli veret nenästä. Ja nyt mulla alkaa painua, en tiedä näkyykö se tässä valaistuksessa, mutta alkaa niinku semmonen musta painua täältä. Mulla on varmaan huomenna silmät mustana. Tää on niinku ainoastaan näissä piireissä. Mitä täällä tapahtuu? Nyt ihan oikeesti. Mä en tiedä miksi mulla hajoaa kaikki niinku käsiin. Nyt niinku, mikä tämä nyt niinku on? Ompelukoneet ja autot ja pesukoneet ja ite. Ihan järkyttävää. Mutta joo, katsotaan minkälainen pandakaro sitä huomenna on. Täytyy sanoa, että olisi voinut käydä paljon pahemmin, olisi voinut osua silmään. Mä oon keräämässä pihlajan marjoja. Ennen kuin nämä menee pahaksi, näissä on jo osa on niinku tämmösiä ihmerupiisia. Mut siis mä ajattelin, että joko mä pistän pakkaseen, tai sitten jos mulla ei mahdu pakkaseen ehkä, niin mä pistän kuivumaan. Ja mä en itse tykkää pihlajan marjoista, mutta nehän on äärimmäisen C-vitamiinipitoisia. Mutta mä ajattelin, että mä kuivaan niitä eläimille. Sitten mä voin talvella antaa semmosena vitamiinilisänä kuivattuja pihlajanmarjoja. Pihlajanmarjat on ruoansulatukseen, semmoisiin yleistulehdustiloihin, koska ne on niin C-vitamiini ja karotiini, apua, miten se sanotaan, pitoisia, oranssiväri, karotenoidi, pakko tarkistaa. Ja virtsan eritystä lisää. Mitähän kaikkea muuta siellä oli. Niin näistä voisi tehdä mehua. Sitä voisi juottaa, mutta talvea ajatellen niin jotenkin ehkä pidän itse järkevämpänä sitä, että mä kuivaan nämä ja sitten mä vaikka jauhan ne semmoiseksi jauhoksi, jota voi sitten laittaa ruoan sekaan. Vaikka tää on vähän rujon näköinen, niin ehdottomasti paras pikkukärpäs ansa on semmonen, että sä laitat jotain nestettä. Mulla on täällä vettä. Sitten mä laitan siihen pesuainetta. Sitten mä heitin sinne omenankaran. Kunhan siellä on jotain tämmöistä niinku imelää, tuoksuvaa. Ja sitten siihen päälle laitetaan kelmu. Kelmuun tökitään reikiä. Mä tökin haarukalla. Niin, no pikkukärpäset. Tää on ollut tässä tunnin. Niin täällä on jo yli 10 pikkukärpästä täällä ansassa. Mun pitäisi olla tekemässä työasioita. Mun olisi pitänyt jo pari päivää tässä tehdä työasioita, koska mulla on tulossa maagiset messut nyt viikonloppuna. Mut mua ei kiinnosta.
mua ei kiinnosta yhtään tehdä työasioita. Ja mä päätin, että ei sitten. Mä en voi pakottaa sitä. Jos mä yritän pakottaa sen, niin mä vastustan sitä entistä enemmän. Ja on mulla tuotteita. Mulla on tulossa postissa lisää, jos ne vaan kerkee tulemaan, niin kuin pakkoja ja noita kuivattuja kukkia. Jos ne ei kerkee tulemaan, niin sitten mä menen niillä mitä on. Koska nyt on selvästi mä olen käyttänyt kaiken luovuuteni loppuun tältä erää. Ja nyt mulla on semmoinen olo, että mun tekee mieli vaan, mä oon siis 2 päivää siivonnut ulkona, sisällä. Ihan niin kuin jotain järjetöntä on tämä, että miten paljon mä oon tehnyt täällä niin kuin kotona. Et nyt mä sain sen vaiheen silmään. Silleen 0,5 vuoden työt 2 päivässä. Niin. niin. Mä nyt ajattelin vaan kuunnella itseäni ja antaa vaan mennä sitä, mitä mä haluan tehdä. Mennä niillä, mitä on. Koska mä en koskaan halua noitametsästä semmoista työpaikkaa itselleni, jossa mun pitää niinku väkisillä tehdä jotain tuotteita, koska mun mielestä siinä tulee se vääränlainen intentio niihin tuotteisiin, koska mä itse, kun mä teen ne tuotteet, varsinkin semmoiset spesiaalimmat tuotteet, niin mä uskon siihen, että mä luovutan niihin omaa energiaani. Jos mun energia on semmoinen vittu mitä paskaa, ei kiinnosta yhtään, niin ei se nyt niinku oikein ole semmoinen niinku, tiedätkö, hyvä energia, millä tehdä tuotteita. Mä en ole huolissani tästä, että tää on nyt melkein 2 viikkoa kestänyt tämä mun ei kiinnosta jakso, koska mä tiesin, että tämä on tulossa. Mä painoin liikaa kesällä, liian paljon, liian pitkään. Ja se kostautuu. Niin mä en ole huolissani tästä, koska näitä on tullut aikaisemminkin minun elämässä, että sit vaan tarvii sen etänytyksen siitä työstä. Nyt mitä mä tänään aion tehdä, niin on, että mä tyhjennän hevosten pihaton talviteloille. Siellä on siis, mulla on eläimillä semmonen olkipatja, pysyy lämpimämpänä tulee pihatto-oloissa. Niin mä aion tyhjentää sen. Ja sehän tapahtuu tietenkin siis talikko kottikärrisysteemillä, koska mulla ei ole mitään pikkutraktoreita täällä. Niin siinä uppoo muutama tunti. Saa vähän purkaa tätä mun pöllöenergiaa pois. Jospa en nyt hajottaisi mitään siellä sitten. Ootko koskaan maistanut krassin kukkaa? En halua noita ötököitä. Nämä on tosi hyviä salatissa. Ja sit mä kokeilin myös friteerata näitä. Näissä on ihana semmonen, mä en osaa kuvailla. Jälkimaku on semmonen vähän semmonen pippurinen ja semmonen polttava. Sitten siellä tulee vähän semmoista makeutta. Ja sitten siellä on semmoista niinku, siis krassi, jos oot maistanut krassia koskaan, niin vähän semmoista. Sitten on kehäkukka. No, kuinka moni teistä oikeasti syö kukkia? Musta tuntuu, että vähän harvemmin tulee syötyä kukkia. On tainnut vuohi käydä syömässä mun kurpitsan kukat. Niin on, ei ole enää kurpitsan kukkia. Mutta balsamin kukkia mulla on. Balsamin kukka. Kannattaa kahtaa, että siellä on ampiasta sisällä. Balsamin kukka on aika mieto.
mieto, mutta balsamin toi varsi, niin se maistuu taas semmoselle pippuriselle. Ja mä joskus söin niitä varsia silleen, että mä laitoin siihen tuorejuustoa. Ja sitten napsin niitä. Oli hyviä. Tästä tulee semmonen keijukas olo, kun syö kukkia. Kannattaa maistaa. Kukissa on ihan kauheasti aromeita erilaisissa, mutta oo sitten varma, että syöt kukkia, jotka on oikeasti syötäviä. Ei mitään myrkyllisiä mielellään kovin paljon. Kato mitä kasvoi mun tuolla hevosten lantalassa. Siis tää on vissiin avokado. Mä istun tän ruukkuun. Mä oon nyt antanut 3. päivää Villelle semmoista vähän tämmöstä yrttejä, koska se rupesi näyttämään vähän, että sillä rupesi rähmimään silmät ja nenästä vuotamaan räkää, tai no ei nyt räkää, mutta siis semmoista niinkö kirkasta. Ja sitten imusolmukkeet meinas olla vähän turvoksi tuolta leualta. Niin mä aina ensin yritän yrttilääkinnällä, jos siis tilanne ei ole sellainen huolestuttavan paha, että nytkin niin yleisvointi on hyvää ja ei ole kuumetta eikä mitään tämmöistä näin, niin testataan ensin yrttilääkintää. Eiköhän se ole jo puhdistettu. Ja Ville tykkää yrttilääkinnästä. Villestä se on parasta ikinä. Ja sitten jos ei auta, niin sitten pitää käyttää eläinlääkäriä. Mutta kokeillaan ensin tätä, että jos menis tämmöiset yleistulehdustilaoireet ohi. Mietin siis tosissaan itse, että saattaa olla, että nuo pikkuötökät, mitä on nyt ihan valtavasti, siis mäkäräiset ja sitten semmoset minipienet öttiäiset, jotka puree, että tekeekö ne tuon oireilun. Mutta katsotaan. Mä yleensä tosissaan, mä oon siis huomannut, että yrttilääkintä toimii hevosille tosi hyvin, koska peson. Väistä. Koska hevoset on, niinku niiden kroppa on suunniteltu kasvispitoiseen tai siis tämmöiseen niinku ruohopitoiseen ruokavalioon, niin niille toimii tosi hyvin yrttilääkintä yleensä. Huomenna on lähtö maagisille messuille. Mä en oo tehnyt vielä mitään asian eteen. Mulla on tää päivä aikaa. On ollut semmoista kesän jälkeistä väsymystä kyllä havaittavissa, tai semmoista, että ei kinostele. Mutta jospa mä saan tuolta messuilta nyt uutta virtaa, kyllä musta ainakin tuntuu, että rupeaa vähän tulemaan semmonen, että no niin, onpas kiva päästä taas uuteen tapahtumaan. Että eiköhän se tässä, kun mä alan miettiä tossa, että mitä mä pakkaan mukaan ja näin päin pois. Omaa autoani en saa vieläkään, eikä ole vieläkään tietoa siitä, että mikä siinä on se, että onko se kansi vai kannen tiiviste ongelmana. Niin nyt isä uhrasi taas oman autonsa ja pääsen sillä sitten lähtemään, niin päästään sinne.